Moi. Tervetuloa Mediokan toiseen settiin. Me aloitetaan sufiympyröillä. Tosi kiva maadoittava harjoitus. Eli jos joku asia on käynyt tunteisiin tai se oman persoonan katastrofi Annikin siellä hirveästi keksii kaikkea huolestuttavaa, sufiympyrä maadottaa tuo kehoon. Auttaa myös selkärankaa. Joogit ajattelee, että koko selkärangassa verenkierto paranee. Välilevyt tästä hyötyy. Ja sitten myös ruoansulatus. Eli tuo kädet vaikka polvien päälle. Mulla on täällä istuiluiden alla ihan tämmönen koristetyyny. Eli voit tuoda koristetyynyn sinne istuiluiden alle. Huomaa selkäranka suoraksi. Otan muutama syvä hengitys. Ulos hengityksellä päästä lantio keinahtamaan eteenpäin. Oikealle ja taakse. Sisään hengityksellä palaute keho vasemmalle ja ympyrä sulkee. Ulos hengittele kehoa taakse. Tunne molemmat istuinluut kehossa. Sisään hengittele vasemmalta eteen. Ulos hengitä taakse. Huomaa istuinluut. Sisään hengittele vasemmalta eteen. Huomaa taas, että kehollinen paino on kaulasta alaspäin. Hengität aivan kaikilla soluilla kehossa. Ja mahdollisimman syvä ja rauhallinen liike. Niin tunnet istuiluut samalla ja sit vaan annat kehon pyöriä. Tämä on tosi kiva liike myöskin illalla, jos tuntuu, että on vaan kovasti ajatuksia eikä millään saa niitä rauhoitettua, niin tosiaan sufiympyrät sitten maadottelee. Tässä vaiheessa kannattaisi laittaa silmät kiinni, eli saat tavallaan koko kehon energiaa käyttöön. Samalla kun latailet akkuja tai tietokoneita, niin sitten vaan luukut kiinni myös silmistä ja sitten vaan tunnustelet koko kehon energeettistä kenttää. Samalla kun pääset kehon pyörimään. Jaksa täältä liike pysähtymään. Sisään hengityksellä ajattelen rankaa suoraksi. Ja ulos hengityksellä vaihdellaan pyörintysuu. Ulos hengittele keho vasemmalle ja taakse. Sisään hengitä keho oikealta eteen. Huomaa, miten hengitys hakeutuu kehon sisällä. Tunnustelet kehon koko ajan. Onko siellä rentoa olotilaa vai onko siellä jotain kiristystä ja puristusta? Ja jos löytyy kipua tai kiristystä ja puristusta, niin ohjailet hengitystä sinne päin. Suomailet istuilut mattoon, pyörittelet kehoa aivan rauhassa ja syvillä hengityksellä. Muista, että meillä ei ole välilevyihin varaosia.
Eli ja on hyvä ennaltaehkäisevä liike ja tosi kokonaisvaltainen, eli aivan koko ranka hyötyy. Huomaa sisältä, mistä hengitys nousee, huomaa, miten se menee. Sitten kun tuntuu, että nyt riittää tämä harjoitus, päästä keho keskelle, suorista selkärankaa. Voit taas ajatella, että sisäänhengitys on vähän niin kuin orava, joka nousee. Selkärankaa pitkin, samalla rentoutat kehon etuosa. Ja ulos hengityksellä rentoutelet kehon takaosa. Seuraavalla sisäänhengityksellä päästä ranka suoristumaan. Ulos hengityksellä. Tuo molemmat kädet oikean polven molemmin puolin. Ja täältä päästä vatsaa kohti oikeaa reittä. Kun on tarpeeksi alhaalla omasta mielestä päästä selkäranka pyöristymään. Ja täällä lepäilet, roikuttele päätä alaspäin. Aivan rauhassa päästät kehon rentoutumaan. Täältä sisään hengityksellä päästä keho keskelle. Ranka suoraksi, sisäänhengitys rentouttaa kehon etuosa, ulos hengitys rentouttaa kehon takaosa. Muutama hengityskierros näin. Ja ulos hengityksellä suorista rankkaa. Täältä tassut vasemman polven molemmin puolin. Kun jalasku tänään on mahdollista omalle keholle ja sit kun oot alhaalla päästä selkäpyöristä. Syvät koko kehon hengitykset täällä. Päästä keho keskelle. Sisään hengityksellä ranka suoraksi, rentouta kehon etuosta. Ulos hengityksellä rentouta kehon takaosa. Voit ottaa mukaan satnam mantra. Tai voit ajatella, kaikki on hyvin omassa mielessä. Kaikki on hyvin. Mantrailla saat tilaa ajatusten väliin. Niin meillä on tosiaan päivittäin tuhansia, ehkä 13 000 ajatusta. Ja sitten kun me saadaan pikkusen tilaa sinne ajatusten väliin, niin se me huomataan myös semmoisena rauhoittumisen tunteena rauhana kehossa. Satnam tai kaikki on hyvin.
Seuraavalla uloshengityksellä tassuttele käsiä eteenpäin. Sitten kun olet tarpeeksi alhaalla, päästä selkäranka pyöristymään. Leuan suunta kohti rintakehää. Päästä pää roikuttelemaan alaspäin. Huomaa tässä, että hengitys pysyy syvänä. Omaa kuinka sisään hengitys päästää vatsan pullistumaan, kyljetelee, hehkotelee. Pidä vaan päätä sinne alaspäin. Huomaa, että tässä yritä tulla mitenkään liian alas. Painetta se on tosi mukava asento keholle. Ja sitten uloshengityksellä voit ohjailla hengitystä vielä keuhkojen takaosaan. Täältä pikkuhiljaa tassuttele käsiä. Painetaan pua oikealta sisään ja ulos. Vasemmalta sisään ja ulos. Hengitä oikealta sisään ja ulos. Ja vasemmalta sisään ja ulos. Ja vielä syvään. Vastakkaiselta puolelta sisään ja ulos. Oikein. Otetaan vähän harjoitusta. Harjoitus muuttuu hiukan, eli nyt hengitä vasemmasta sieraimesta oikeaan ja aina sulje vastakkainen. Sisäänhengitys vasemmalta, uloshengitys oikealta. Sisäänhengitys vasemmalta, uloshengitys oikealta. Sisään vasemmalta, ulos oikealta. Sisään vasemmalta. Ulos oikealta. Sisään vasemmalta. Ulos oikealta. Sisään vasemmalta. Ulos oikealta.
Ja toisinpäin. Sisään oikealta, ulos vasen. Ajattele koko kehon hengityksiä. Aivan koko kehon tietoisuus omaan hengitykseen. Ja silmätkin kiinni. Hyvä. Sekin on hetkeksi rentoutumaan. Ranka voi olla toki suorana. Ja peukku ja etusormi yhteen. Kädet polville, kämmenet ylöspäin. Ota molemmilla sieraimilla aivan koko kehon hengitys ja pääset kehon rennoksi kaulasta alaspäin. Hengitä taas niin kuin aivan kaikki solut saisi hakea. Kantapäistä päälaille asti olet läsnä koko kehossa. Siitä vaan rentoudut ja hengit. Päästä täältä kehon viimeiseen meditaatioon. Naisilla vasen käsi noin olkapään korkeudella ja peukku ja nimetön yhteen. Silmät on auki, katso nenän päähän. Eipä haittaa yhtään, jos silmät pikkusen karsastaa, mutta katso tosiaan nenän päähän. Syvät koko kehon hengitykset. Käsi voi olla sylissä siellä kämmen ylöspäin. Meillä tämä on vaan vastakkaisella puolella, eli meillä oikea käsi ylöspäin. Peukku nimetön yhteen ja vasen käsi sylissä. Sieltä katsot nenänpään ja hengittelet syvään. Voit vaikka kellottaa tämän kotona, että noin 11 minuuttia olet tässä meditaatiossa. 10 minuuttia kestää hermostolla vähän antaa periksi, eli sen takia 11 minuuttia. Voit toki jatkaa kauemminkin, jos sillä tuntuu. Anna rangan olla kuitenkin suorana. Aina hengitysten olla syviä. Huomaa taas hengitykset sisältä päin, että sieltä pääsee vatsa vähän pullistumaan. Kyljet pullistuu, keuhkotkin elää. Ja sitten se katse sinne nenän päähän. Jos haluat, voit ottaa Satnam-mantran mukaan. Ai, kaikki on hyvin. Päästä koko keho kuitenkin rentoutumaan meditaatioon. Toki aina seurata hengitystä, jos tuntuu, että kovasti katastrofiaaneli palailee kehiin.
Huomaa sisäänhengityksellä, kuinka vatsa elää, kyljet elää, keuhkot elää. Ja kuinka keho rentoutuu uloshengityksellä. Keho rentoutuu syvemmälle ja syvemmälle. Sä siirry myös omien ajatusten tarkkailijaksi. Anna ajatusten vaan tulla ja mennä. Kiinnitä niihin ollenkaan. Hengittäät vaan menemään. Pysyt rauhassa. Avuksi mantra Satnam, jos siltä tuntuu.
Hyvä. Päästä irti harjoituksesta. Voit halutessasi kelahtaa loppurentoutukseen. Tässä vaan keho selinmakuulle. Kädet kehon viereen, kämmenpuoli ylöspäin. Jalkatrot avautuu pikkusen ylöspäin. Peukut avautuu kanssa sivulle ja sieltä päästä aivan täysin irti.